Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Auto25 et Mobility, Suomen suurin ja upein auto- ja liikennetapahtuma. Tässä päivä ja tässä paikka. Nähdään siellä. Tästä oli nyt vähän erilainen video, koska mä ajattelin, että pitäisi varmaan puhua tuosta Elon Muskista ja Teslasta, koska se nyt on aika paljon aiheuttanut kommentteja tonne munkin videoille. Esimerkiksi toi Tesla Model Y-videolla niin on paljon kommentteja, joissa suorastaan kehotetaan välttämään Teslan koeajoja Muskin toimien takia. Ja se on toisaalta ihan hyvin ymmärrettävää. Ja jokainen Tesla-omistaja on joutunut nyt keskenään miettimään, että vaikuttaako Muskin toimet minun autovalintoihin tai omistuksiin. Ja onhan tuolla esimerkiksi Marimekon ihan muotila on myynyt Teslansa pois sen takia, että hänen arvomaailmalleen se ei sovi, mitä Muski tekee. Mutta selvästi vähän niin kuin kahta koulukuntaa, että osa haluaa sitten erottautua siitä Teslasta, ettei halua olla missään tekemisissä, ja sitten osalle sille ei ole mitään väliä, koska Tesla on vain auto ja Muski on Muskia. Ymmärrän kyllä niin kuin molempia osapuolia, että mulla nyt ei tässä oikeastaan kovin tiukkaa kantaa kumpaakaan suuntaan, mutta ajattelin nyt kuitenkin, tässä on muutama juttu, mitä tuossa tutkiskelin ja omiakin ajatuksia on tullut aiheesta, niin ajattelin niitä nyt sitten tälle videolle kertoa. Jos nyt ensin katsotaan Muskia noin niin kuin visionäärinä ja teknoraattina ja keksijänä, niin sehän on ihan niin kuin, se on ihan kiistämätöntä, että se mies on tehnyt paljon suuria keksintöjä ja mullistuksia, disruptiivisia muutoksia toimintamalleissa monella eri tekniikan ja ihmisellon saralla. Ja tietysti nyt ensimmäisenä oli se Tesla ja taisi olla mukana myöskin PayPalissa ihan ekana, millä teki ensimmäiset rahansa. Sitten tuli Tesla ja SpaceX avaruusraketit, kierrätettävät avaruusraketit ja uudelleen käytettävät. Ja siellä on tullut myöskin erittäin hyviä keksintöjä, että kaikki ei mene aina roskiin sen ekan laukaisun jälkeen, vaan ne laskeutuu hallitusti takaisin ja sitten käytetään taas uudelleen ja näin säästetään miljardeja taas sitä kautta. Sitten on tietysti nämä akku ja niitä ei Suomessa ole näitä kotiakkuja saatavilla, mutta Amerikassa on Tesla kotiakut ja myöskin aurinkopaneelit sellaiseen kattotiileen integroituna. Mä en tiedä miten hyvin se oikeastaan on mennyt, mutta kuitenkin yritystä on ollut. Ja niin kuin Teslankin, siis yrityksen missio on niin kuin kiihdyttää tätä vihreää teknologiaa ja vihreän energian niin kuin kestävyyttä. Ja siinä on kyllä mun mielestä ihan hyvin onnistuttu, että jos nyt sähköautothan on tullut Teslan ansiosta, se on mun mielestä ihan kiistaton homma, että Tesla teki sähköautoista seksikkäitä ja haluttavia ja kuitenkin kun katsoo isommassa kuvassa, niin sähköautot kuluttaa about 1/3 siitä energiasta, mitä polttomoottoriautot, niin silloinhan se on aikamoinen harppaus eteenpäin. No sitten näitä Muskin muita yrityksiä on ollut tietysti Boring Company, tällainen tunneliyritys, joka tekee tunneleita suurkaupunkeihin ja sillä saadaan sitten liikenne kulkemaan sujuvammin, kun tunneleissa voidaan sitten ajaa vähän kovempaa, kun ei ole liikennevaloja eikä muuta liikennettä samaan suuntaan. Tietysti Starlink, satelliitti, netti, eli nettiverkko satelliittien kautta, niin niitähän Suomessakin on jo monella käytössä ja Ukrainan sodassa ne on ollut ilmeisesti erittäin merkittävässä roolissa, mutta valitettavasti myöskin sitten on ollut jonkunlaisena kiristysvälineenä Ukrainaa kohtaan. Sitten on ollut tämä tekoälyfirma, olikohan se XAI, tietysti Twitteriä. Mä en tiedä, onko siinä nyt ollut mitään kovin suurta, mitä Muski on Twitterille saanut aikaiseksi muuta kuin ostanut sen. Sitten tietysti robotiikan puolella, niin siellä on tehty varmasti aika suuria innovaatioita ja tullaan varmaan vielä tekemäänkin. Eli oikeastaan niinku, ehkä Muski on nyt jäänyt vähän semmoiseen disruptiivisten
keksintöjen koukku, eli kaikki pitää olla mahdollisimman suurta muutosta aiheuttavaa ja toisaalta se on ihan hyvä tavoite, miksi tehdä jotain pieniä inkrementaalisia parannuksia, jos pystyy tällaisiin suuriinkin muutoksiin. Mutta nyt niin kuin ehkä Muskin kannalta Tesla on tullut sellaiseen vähän tylsään vaiheeseen ja sähköautot myöskin, eli nyt on ne suuret muutokset on saatu tehtyä. On saatu sähköauto haluttavaksi ja kaikilla valmistajilla alkaa olla jo aikamoiset valikoimat erilaisia sähköautoja. Mutta nyt siellä ei ole enää mitään sellaista suurta parannusmahdollisuutta, ainakaan mun nähdäkseni, jos ei Muskilla ole sit takataskus vielä jotain. Et se on vähän nyt ehkä muuttunut Muskille tylsäksi se sähköauto ja Tesla, eli siellä ei ole nyt, onhan sieltä nyt tulossa jotain semiä ja vähän pienempää Tesla-mallia, mutta niistä nyt ei ole sinällään mitään kovin mullistavaa. Et vähän vaikuttaa sille, että tavallaan Muski on nyt pikkusen ehkä kyllästynyt siihen Teslaan, tai ehkä se on vähän väärä sana, kyllästynyt, mutta sillä on niin paljon niitä kiinnostuksen kohteita, joissa se vielä pystyy tekemään suuria muutoksia, että Tesla on jäänyt nyt vähän vähemmälle ja muuttunut ehkä vähän sellaiseksi pelinappulaksi tässä Muskin isossa kuvassa pelissä, että vähän niin kuin se huolestuttaa nyt sitten niin kuin taas Tesla niin kuin autonomistajien kannalta, että se Tesla ei saa ehkä enää sitä huomioon, mitä se on aikaisemmin saanut Muskilta. Että alkaa niin kuin kiinalaiset ottamaan jo Teslaa kiinni teknisesti monissa asioissa kulutukset. Mä ajan tässä just nyt Xpeng G6 ja täytyy sanoa, että tässä on kulutus aika kohdallaan ja muutenkin hyvin Teslamainen auto, niin tää on taas osoitus siitä, että muut ottaa kiinni Teslaa kovalla vauhdilla ja varsinkin kiinalaiset, niin jos ei panosteta siihen Teslan kehitykseen, niin kohta se on yksi muiden joukossa ja se semmonen sädekehä häviää vähän siitä Teslan ympäriltä. No nyt tietysti on näitä muitakin syitä, miksi sädekehä on nyt suorastaan ammuttu alas sieltä Teslasta, mutta nyt sitten tietysti mietityttää, että minkä ihmeen takia se Muski on alkanut sitten veljeilemään Trumpin kanssa. Ja Trumpihan on nyt ihan avoimesti kaikkea vähän tällaista ekologista toimintaa vastaan näillä ja niin kuin erittäin öljymyönteinen Drill Baby Drill on yksi näistä tunnuslauseista, mitä Trump sitten levittää ja omassa hallinnossaan. Eli öljyjalostusta suositaan sitten yhä enemmän. Et mikä nyt on sitten Muskin motiivi, jos Musk kuitenkin haluaisi tällaista vihreätä siirtymää ainakin Teslan mission mukaan tehdä, niin nyt sitten veljeillään tai on suorastaan bromanssi Trumpin kanssa, niin mikä siinä voi olla se syy takana. Ja siinä nyt voi olla muutama syy ainakin. Tietysti nyt kun Musk on saanut sellaisen erityisaseman siellä Trumpin hallinnossa, niin, ja pystyy nyt sitten valvomaan valvontaviranomaisia tai oikeastaan niin kuin on jo erottanutkin ja tehostanut valtion toimintaa esimerkiksi sillä, että niitä virastoja, jotka valvoo Teslan ja SpaceXin toimintaa, niin niitä on nyt sitten jo osittain kai lakkautettu tai annettu ainakin kenkään niille johtajille ja byrokratia on pienennetty, mutta on vähän kieroutunutta, jos niin kuin yrityksen omistaja, miljardööri voi nyt sitten itse päättää, että miten häntä valvotaan tai vaikuttaa ainakin siihen. Sitten tietysti Trumpin kaudella yleensä suositaan yritystoimintaa ja se on ainakin edellisen kaudella taisi noin yritysten verot pudota reilun 10% ja siitähän on sitten tietysti Muskin yrityksille hyötyä. Myöskin SpaceXn suurin asiakas taitaa olla NASA, eli sieltä tulee miljardeja kaikenlaisina avustuksina ja kauppoina suoraan sitten Muskin laariin. Tietysti nämä Trumpin määräilemät tullihommat, niin nehän ei nyt sitten Amerikassa iske Teslaa, koska siellä on oma tehdas maan sisällä ja sitten tietysti nämä esimerkiksi eurooppalaiset valmistajat ja kiinalaiset tulee kärsimään tulleista
yhä enemmän. Ja se taas näille perinnevalmistajille, kun ei ole mitään pakottavaa lainsäädäntöä siirtyä siihen sähköautoiluun, niin silloin ne mieluummin edelleen jatkaa sitä polttomoottorien lypsämistä. Ja silloin ne jää yhä enemmän taas jälkeen Teslan, jos Tesla jatkaa kehittämistä, mutta tietysti myös kiinalaiset jatkaa kehittämistä. Et onneksi meillä on nyt kiinalaiset, ettei taas niin kuin Tesla pääse yksin tässä rellestämään, vaan siellä on sit muitakin, jotka kehittää voimakkaasti sähköautoja sitten taas muista syistä. Mutta eihän ne Kiinankaan sähköautohommat tai kiinalaiset tuotteetkaan ihan ongelmattomia sitten moraalisesti ole. Mutta mun ajatus tässä on se, että nyt jos haluttaisiin, että Muskin toimet ei vaikuta Teslan niin brändiin, niin nyt Muskin pitäisi sitten lähteä sieltä Teslasta, mutta Muskin nyt omistaa kuitenkin vielä 13% Teslasta, niin se on aika iso kakku ja tietysti varmaan hänelle rakas lempilapsi, mutta nyt pitäisi jotenkin saada erotettua Muskin hölmöilyt ja hieno sähköauto Tesla nyt toisistaan, että tämä ei vaikuttaisi Teslan omistajien elämään. Mutta minkä takia Musk ei sitten lähde sieltä Teslasta? Varmasti hän nyt itse sen tietää paremmin, että tästä on myös haittaa, kun pörssikurssit laskee koko ajan ja kauppa ei käy, autoja kasaantuu varastoihin, niin voi olla, että Muskilla on kuitenkin joku isompi suunnitelma, mitä me tavalliset kuolevaiset ei vielä ymmärretä. Tesla on tärkeä pelinappula sitten jossain isommassa, mistä ei vielä meille kerrota. Mutta ikävää tietysti, että Teslan omistajat joutuu nyt kärsimään tästä ihan syyttä, että jos on ostanut Teslan 5 vuotta sitten, niin tällaisista jutuista ei ollut silloin tietenkään mitään tietoa. Totta kai kaikilla on mahdollisuus myydä se Tesla pois, että pääsee sitten eroon siitä, mutta voi myöskin arvot nyt olla aika heikossa kantimissa ja myyminen voi olla vaikeaa. Vai voiko Muskilla olla joku semmoinen suunnitelma, joka on siellä Trumpin valtakauden jälkeisessä elämässä, eli nyt se tavallaan pelaa jotain peliä vähän pidemmällä niin kuin visiolla, mutta se ei nyt vaan tietenkään kerro sitä, ja se ei nyt ihan selvää ole sitten, miten se käytännössä tarkoittaa. Käy kommentoimassa, kun mä oon nyt vähän hämilläni tästä aiheesta. Tää kiusaa mua suunnattomasti tää aihe, ihan niin kuin teidän kommentteinakin. Nyt on hyvä, että olette kommentoinut, koska pitää asioista puhua. Tää on kyllä niinku, mä oon niinku tosi kaksimielinen tässä asiassa. Mä en nyt tiedä oikein, mitä tästä pitäisi ajatella. Että nyt tämänhetkisessä vallossa Muskin toiminta on niinku, musta silloin noussut kusipäähän. Mutta kun ei tiedä, mitä se sitten ajattelee, millä aikajänteellä, että onko sen tähtäin jossain kauempana, jossain suuremmassa, mitä me ei nyt vaan pystytä vielä näkemään. Mutta silti mä oon sitä mieltä, että tarkoitus ei saa pyhittää keinoja. Että nyt jos Ukrainaa käytetään jossain Muskin pelinappulana, niin se ei ole hyvä asia. Mutta mitä mieltä sä olet nyt tästä Muskin toiminnasta? Pitäisikö Muskin tehdä jotain peliliikkeitä ja lähteä sieltä Teslalta pois, ettei kaikkien sähköautoilijoiden tai Tesla-omistajien tarvitse kärsiä tästä? Vai onko tässä joku suurempi kuvio nyt takana, mitä mä en ainakaan ymmärrä? Vai onko Tesla autona ja Musk ihmisenä, niin on ne kaksi eri asiaa, että niiden ei pitäisi vaikuttaa toisiinsa? Oot sä kärsinyt jo Tesla-vihasta? Onko sulle tultu jo kettuilemaan tai onko sun autoa töhritty? Ei ehkä Suomessa nyt, mutta ainakin ulkomailla näkee sellaisia videoita, että ihmiset heittää tavaraa Teslan päälle tai maalailee graffiteja Teslan kylkeen. Niin ei se tietysti autonomistajalle kauhean kiva juttu ole. Onko tässä semmoinen mahdollisuus, että sähköautojen edelläkävijä Tesla muuttuu nyt sitten, rakastettu Tesla muuttuu nyt sitten vihatuimmaksi sähköautobrändiksi Muskin takia? Käy kommentoimassa, löytyykö sulta joku kulma, mikä multa nyt on jäänyt huomaamatta, että mikä tässä voisi olla takana ja mitä mieltä sä nyt oot tästä koko Muskin sekoilusta? Pitääkö sen antaa vaikuttaa sähköautoihin ja Tesloihin
vai onko ne kaksi ihan erillistä asiaa? Käy kommentoimassa ja tykkäämässä videosta ja tilaa myös kanava, jos et ole vielä tilannut. Seuraavaksi taas sitten jotain sähköautoiluvideoja, politiikkaa jätetään. Pöi pöi.